before the very, very last song for tonight. All the cameras are aimed at you people, so let's freak out because the song is... Disciple in me, the real.
vielä kerran. Mikä täällä on Skene Bore? Näin arvelinkin. Tänä iltana teidän syystänne, arvoisa yleisö, olemme joutuneet tähän tilanteeseen, että Nightwishin kanssa täällä on ylimääräisiä ihmisiä. Täältä löytyy Anita Rautiainen, Johanna Laitinen, Spinefaren label manager Evo Rytkönen. Teidän ansiostanne, arvoisa yleisö, Deep Silent Complete Simple on mennyt kultaa. Aplodeja sille! Ja joululahja tulevalle vuodelle seuraa tässä. Wishmaster, arvoisa yleisö, on myynyt platinaa! Hyvät ihmiset, olette todistamassa historiallista tilanteesta. Nightwish saa metallia käteen! Kysyä, mikä täällä tänä iltana on Skene Bore?